Okei, moikka taas kaikille ja tässä videossa mä näytän teille, että mikä on paras kombo Duelsiin just tähän mappiin. Tai tällainen kunnon no-skill-kombo, joten joo, ketään ei kiinnosta. Mutta eli, joo, ihan sama menkää ihan missä vaan varjostyksessä. Mutta ottakaa Meg, näille ei kauheasti ole väliä. Sitten kun sulla on vaan Megille toi mutaatio, Angelo on kaikkaasti väliä. Kattokaa, jos te haluatte tietää, niin kattokaa se muu Angelo-video. Se ei ole hyvä tutorial, mutta ihan sama. Joo, ei täällä kauheasti ole väliä, paitsi että tää vaan kannattaa taita, jos haluaa tiettäväksi se aiheuttaa vähän sellaista kauhua. Tai sellaista, mutta joo, mennään vaan nyt tää matsiin. Okei, niin eka juttu mitä teidän pitää tehdä on vaan spammia näitä shotteja tänne niin kuin näin. Näin, että täällä on paljon pienempi ranke. It was at this moment that he knew. He fucked up. Niin just tälleen. Ja mikä vaan näitä shotteja, se ei voi tehdä mitään. Jes just tälleen. Oho. Onks meillä väärä gadgetti? Oli. Yes. Tää on niin no skill combo, te voitatte jokaisen matsin. Hey, wait for me! Numbers don't lie. Tää jäi tänne tähän. Yes. Hypätti osat. Textbook takedown. Ja siitä helppo voittaa. Tää on niin no skill tyyppi. Siis miten mä selitän? Siis no skill combo. Mennään vielä yhteen. Koska ainoa vaan mitä ei tarvitse on nämä mutaatiot. Jos teille on näitä, niin voitte vähän vaihtaa mukaan. Esim. Jos teille vaikka on Megin mutaatio 2 tuun tai ihan sama. Tää Rafs on niinku... En mä tiedä, ei tää ole niin tärkeä, mutta... Okei, eihän tehdä startteja. Ei tehdä startteja tehdä silleen... Niin siis ei tän tässä startteeskin, mutta näissä seisossa on hyvä myös silleen ihan vaan... Ei me voida voittaa tätä pelkästään Rafsilla vaan. Tää on niin uskottavaa. Miten me voitettiin toi? 72 HP. Mut okei, te voitte käydä testata tässä, kunhan teillä on vaan nämä mutaatiot. Ja joo, otetaan vielä loppuun tällainen muna. Mikä mutaatio? No okei, tää on ihan ok. Mut joo, vielä ennen kuin video loppuu, niin ehdottakaa mitä mä tekisin näillä blingeillä. Siis ihan sama mitä vaan, koska mä en ite keksi mitä skinejä mun kannattaisi ostaa. Joten jos te keksitte, niin mä voin kyllä ostaa. Mut joo, me nähdään ensi videossa. Siihen asti se olisi. Moikka moi!